olen perhe. Minä olen Piero. Ja minä olen Teräs. Ja minä olen Disko. Minä olen Paukku. Minä olen perheen äiti. Eräänä kauniina päivänä. Lapset, mitä olisi syötävänä? Täältä tulla. Täällä on. Minä tulen. Mä voin tehdä pizzaa meille. Täyhe, tonko leffaan? Eikö mut pitää tehdä pizzaa? Miks mä leffaan tulin siinä? No kun ei oo ketään, joka voi maksaa. No miksi mä sulla maksaisin? Eikö ne, miksi mä sulla? On nyt! Kulti. Sori, mä myöstyn melkein tuolla diskossa. Meni kaikki aika. Mä kävin muuten äänileikkauksessa. Mun ääni on nyt ihan erilainen. Ai hei, tyttönen. Mitäs sä teet? No mä oon täällä oleskelen, kun äiti tekee jotain. Minä tässä mitään tee. Minähän ruokaa teet. Minä kysyin teiltä, kuka tekee ruokaa. Ai, heippa, mä menen diskoon Paukun kanssa. Hei, ota mut mukaan, ota! Se leffa oli päin töräystä. Päin töräystä. Teit sä pizzaa? En. Miksi? No en mä vaan tehnyt. Kylläpäs täällä on ihana päivä. Hei lapset, mihin ootte menossa tänään, kun minä en jaksa ruokkaa kokata. Te oota sievaan nokoset. Heippa. Kaikki lähti johonkin. Minä otan pienet kirisat. Tämä on suora lähetys. Niin, tämä on suora lähetys, eli Pläkkikini! Pläkkikini on ensimmäistä kertaa Rouva Myklainin talossa. Pläkkikini! Elikkä Pläkkikini! Mitä te minun talossa teette? Menepäs sinä pois. Tämä on Pläkkikini. Okei. Eli Pläkkikini. Elikkä Pläkkikini. Me ollaan kaukaista sukua Rouva Myklainilla. Niin. Pläkkikini. Tehdäänkö pizzaa? Joo. Okei. Katsotaan jääkaapista mitä täällä. Hei, mä haen ne stereot autotallista. Okei, mä käyn nyt täällä. Mikä hätänä? Mitä siellä näitä pizzalaatikoita on? Niin, ne kokkaat. Tossa on toinenkin. No niin, mä haen ne stereot. Mä tulin! Ruoka on kapissa. Tää on Thaimaasta, suoraan Thaimaan Kabinpurista. Näin on. Mitä? Näin. Pläkkikini! Joo! Pläkkikini! Pläkkikini! Eli pläkkikini. Hei, se musiikki pois. No niin. Pläkkikini! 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 Hei, nyt meidän pitäis lähteä nyt. Joo. Äiti, sä lupasit mulle sen äänileikkauksen. Mulla muuttuu ääni ja mä oon flunssassa. Niin, äiti. Hei, täällä kävi suora lähetys. Pläkkikini! Eikä se oo sekoamassa. Mitä? Eikä se oo sekoamassa. Eikö ihan oikeesti? Kattokaa vaikka TV:stä. Okei. Me kutsutaan ne tänne. Mä tiedän, että se on. Joo, mäkin me. Ne tuli meitä vastaan. Niin. Pläkkikini. Pläkkikini.
Anteeksi. Tulee vähän. Minä haken, ne nyt tulee! Mennään leikkaukseen! Paukku tulee tanssimaan. Paukku tulee paukuttelemaan. Paukku tulee paukuttelemaan. Tyräys tulee tyräyttelemään. Minä olen tyräys. Minähän se teräs olen, sinä olet pääkö, sinä olet Minä olen kyllä tyräys, enkä mikään paukku. Ai jaa, sori, mä oon paukku. Siis oikeesti niinku Blackiki. Siis Blackiki. Siis Blackiki, ei osaa lausua sitä. Ei kun sä et lausu sitä siis joo. Eikö sä et tätä? Oho. Paukuttelee vähän. Blackikini. No niin, moi moi kaikki. Lopussa kerrotaan kaikki mitä me osataan tehdä. Eli tölättely tulee pesee. Moi moi! Moi moi. Nonni. Minä olen siis perheen äiti ja minua ei kunnioiteta ollenkaan. Minä olen Blackiki ukkeli. Mie on Blackiki akkeli. Siis Blackiki. Siis Blackiki. No niin, siis me tykätään harrastaa semmoista videotietoja ja se on Blackiki. Heippa. Heippa. Minä olen Paukku. Oho. Minä olen teräs. Oho, pää ulottui tonne pikkuhetki. Auta! Mun pää lähti irti. Noin töyhöt. No niin siis, mä oon Stulppi ja mulla lähti pää siinä irti. Sen jälkeen mä oon ollut töyhö, eikä touho. Hei! Näin on. Hei. Minä olen se flunssainen.